Tiesitkö, että maailmassa on yli 1 miljardi vammaista ihmistä? Heistä 80% elää matalan tulotason maissa. Kehitysmaissa vammaiset ovat edelleen kakkosluokan kansalaisia. Heillä on keskimääräistä matalampi koulutustaso ja vaikeuksia työllistyä ja osallistua yhteisen toimintaan yhdenvertaisesti muiden kansalaisten kanssa. Thank you people for loving us. Thank you for your support. Getting known because of the project. People are coming to acquire from us. Children are going to school. Suomalainen Abilis-säätiö on perustettu vuonna 1998. Säätiö rahoittaa vammaisten ihmisten itse suunnittelemia projekteja, joiden avulla edistetään kehitysmaiden vammaisten ihmisten oikeuksia, osallistumista, itsenäistä elämää, järjestötoimintaa, koulutusta ja työllistymistä. Vuosittain jopa 30 000 vammaista ihmistä pääsee mukaan projekteihin ja vähintään 250 vammaisjärjestöä saa mahdollisuuden toteuttaa itse suunnittelemansa projektin. Tämä on hurja määrä. Abilis-säätiön avustustoiminta kohdistuu kehitysmaissa toimivien vammaisjärjestöjen tukemiseen. Abilis juontuu latinan kielen kätevää, sopivaa ja taitavaa merkitsevästä sanasta habilis. Abilis kuvaa sitä potentiaalia, joka meissä jokaisessa on, kun meille annetaan mahdollisuus osallistua ja oppia. Tansaniassa Andrean kanssa ja ollaan menossa Masailandille. Tie on vähän kuoppainen, mutta mielenkiintoista on nähdä, minkälainen tämä tilanne on täällä. Abiliksen myöntämät projektisummat ovat varsin pieniä, usein alle 10 000 euroa. Abiliksen vahva kokemus ja omat verkostot takaavat nopean ja tehokkaan avun ruohonjuuritason vammaisjärjestöille. Monissa maissa säätiöllä on paikallisia työntekijöitä, jotka tuntevat maan kulttuurin ja opastavat uusia hakijajärjestöjä omalla kielellä. Kwa sababu amekuwa mkubwa na pia ni mlemavu. Because he has become older and is also disabled. Hajui kuongea. He doesn't speak. Erilaiset projektit, joissa vammaiset ihmiset voivat ansaita elantonsa, ovat yleisiä. Esimerkiksi ryhdytään kasvattamaan vihanneksia, ommellaan vaatteita tai hankitaan perustiedot yritystoiminnan pyörittämiseen. My name is Wembo Expert from Umoja Association for Persons with Disability. And I used it to have these products as an artist. I'm an artist by professional. So I've really, the fund which I got from Abilis increased on my production. Right now I have more than 18 employer workers. I'm really so proud of Abilis. Very proud.
Very proud. The accessible tourism in Vietnam is quite like new. So when we have a project about accessible tourism, so many local government officers they set up. Yeah, this is a need of everyone, including person with disability. So we need to pay attention about this issue. Kuitenkin projektien kaikkein suurin vaikutus näkyy vammaisten ihmisten elämässä, elinolosuhteiden parantumisena ja ympäristön asenteissa. Viranomaiset on saatu mukaan ja lainsäädännöllä on pystytty vaikuttamaan. Vammaisjärjestöt ovat vahvistuneet ja heidän jäsenistään on tullut aktiivisia kansalaisia. People with disability have now a very good opportunity of their livelihood as well as the education opportunity, and particularly women with disability are now empowered, and the visibility of women with disability has been dramatically changed after ABILY supported this self-help group of women with disability in the community level. So in general, people with disability have their space in the political transformation by influencing their issues for the policy transformation. So ABILY has supported both for the livelihood opportunity of people with disability as well as the enactment of the laws and the policy framework. Monissa maissa vammaisuuteen liitetään edelleen paljon häpeää ja taikauskoa. Perheet saattavat jopa piilotella vammaista sukulaistaan. ABILYn tukemat vammaisjärjestöt pyrkivät muuttamaan asenteita ja parantamaan vammaisten ihmisten sosiaalista elämää. ABILYn viesti on ihmiseltä ihmiselle. Viemme tätä viestiä eteenpäin tukemalla vammaisjärjestöjen projekteja kehittyvissä maissa.